sitten eteen pudotuksilla. Eli lähde oikealla lonkalla, tekee vaikka ensin ihan normipudotusta, sitten kierrä pyötäröstä ja tipputa vuorotelle alas eteen ja alattaa. Eteen taa. Pyötärö kiertää. Paina välillä jalkaa. Eteen taa. Halutessasi voit ottaa sen potkun siellä takana. Eli tippu eteen ja kun tipputtaa, niin nostaa vähän jalkaa ja kun potkuu. Eteen taa. Päättele irtonainen lokka. Pyötärö irti myös. Aina kun jalka väsyy, niin vaihda puoliin. Vaihdetaan niin, että tehdään aina vaikka 2 pudotusta ja sitten vaihtuu puoli. Eli oikee, toinen, vasen, toinen. Oikee, toinen, vasen, toinen. Helpointa on astua taakse siinä vaihdossa. Lähtee oikee. Eteen taa, vaihto eteen taa, vaihto. Eteen taa, vaihto. Sieltä potku pois ja sun vaikee. Taas vielä pätkä, jos se tuntuu vaikealta, niin otas sitten ihan 4 ja sit vasta vaihto. 1, 2, vaihtuu. 1, 2, vaihtuu. Ja taas eteen taa, jakataan. Hyvä. Heiluttele vähän puolelle toiselle. Mennään tähän semmoinen pikkuinen mini tanssi, tosi mini, hei joku minuutin, missä tulee vähän näitä lonkan pudotuksia, mitä on nyt menty. Saat tästä tämmösen tosi mini jutun. Niin. Siinä tulee semmosia sarjoja, että meillä on sitä tupla, että tulee 1, 2 ja tuplalla on se 3. Niin sellaista sarjaa tulee 1, 2 ja tupla. Ja sitten tulee niin, että vasemmalla tulisi aina 3 ja se tupla. 1, 2, 3 ja tupla. Jos tuntuu se tupla vaikealta hahmottaa, niin sitten sen aikana voi ottaa vähän niijata. Eli otetaan se. Oikee, toinen, tupla, ahas. 1, 2, 3, tupla, ahas. 1, 2, tupla, alas ja 1, 2, 3, tupla, ahas. Saa olla ihan sillain isoja. Ja tuossa tulee niin, että siinä tulee niinku 1 kerran alussa se sarja ja sitten tulee vähän muuta, niin otetaan se. Eli meillä ihan alkaa sillain se pikkupätkä, että tulee tupla ja tuplahyväli ja kumpipuoli. Sitten napa sisään, ulos, sisään ja uudestaan tupla, tupla, sisään, ulos, sisään.
Ja sitten me lähdetään lokkaan. 1, 2, tupla. 1, 2, 3 ja tupla. Sitten pieni tupla isku ja perusaskel 1,5. Eli eteen, keski, taakse, keski ja vielä ehtii vielä eteenkin niin, että lonkka pääsee taas uudestaan siihen. 1, 2, tupla. 1, 2, 3 ja tupla. Tupla isku. Eteen taa ja eteen vielä ehtii. Sitten taas lähtee 1, 2, tupla. 1, 2, 3 ja tupla. Ja taas tupla isku. Eteen taa, eteen. Ja sitten vaan vapaalla mallilla voit pyöräyttää itse ympäri niin, että olisi oikein nokko. Mennään tällainen minipätkä. Tää on ihan tämmönen, mä en muista mistä mä oon tän äkkiä ottanut. Tää on siis varmaan pätkästy alun perinkin jostain tanssista. Tää varmaan sopii, jos vaikka on menossa tanssiin jotakin ja sitten pitäisi lämmittää semmonen veisy ja vaikka minuutti. Hauska varsinkin, jos on enemmän. Nappa, tupla, tupla, sisään, ulos, sisään, 1, 2, tupla. علشانك هد الدنيا حبيبي بس انت تقشع علشانك علشانك ممكن اعيش اسبوع ما باكلش ولا اشرب علشانك ممكن اسافر واتشحطط واتغرب علشانك Tämmönen pieni pätkä. Voita vähän isommalle ton musiikin, niin se kuuluu paremmin. Jos sen tekee nopsaa, niin sit siinä vähän niinku tuntuu, että jää vähän aikaa. Kuuntele vaan rytmiä, että mä lähdet siihen tuplaiskuun oikeassa kohdassa. Tupla, tupla, nappa. علشانك ممكن اخبط او ازعق او اكسر علشانك اهد الدنيا حبيبي بس انت تقشع علشانك علشانك ممكن اعيش اسبوع ما باكلش ولا اشرب علشانك ممكن اسافر واتشحطط واتغرب علشانك حبك سفاح مجرم وماسك سلاح حبك. Noin, semmonen. Mennäänkö vielä ilman musiikkia? Se tuli vähän nopeammalla muisti. Eli isku, isku, nappa. Isku, isku, sisään, ulos, sisään. Pudotus, pudotus ja tupla. Ja pudotus, pudotus, pudotus ja tupla. Tupla isku, perusaskel ja vielä eteen. Sitten kuuntele tässä kohtaa se musiikki, koska se lähtee. 1, 2, tupla. 1, 2, 3 ja tupla. Isku, perusaskel ja pyörähdys. Reilun minuutin tanssista menty 40 sekuntia. Ei on tää nyt. No joo. Niin, علشانك ممكن اخبط او ازعق او اكسر علشانك اهد الدنيا حبيبي بس انت تقشع علشانك علشانك ممكن اعيش اسبوع ما باكلش ولا اشرب علشانك ممكن اسافر واتشحطط واتغرب علشانك حبك سفاح مجرم
ei väliä, eteen varmaan lähtee, mutta se on semmoinen it is good. Ja kuuntele musaa taas. Tää on vähän tämmönen mytkyttely, että kotu sille kuuntele. Missä lähtee? Niin oikea lonkka taas, voi mennä tietysti vasen. Nyt tehdään niin, mitä tehtiin äsken, eli eteen, mutta tulee pieni tauko. Eli ne lähti niin, että tulee eteen tauko, eteen tauko. 1, 2, 3 tauko, 1, 2, 3 tauko. Ja 5. ja 6. ja 7. Eli 7 tulee. Ja sitten tulee työntö, voi väristä. Ja sitten alkaa toi alun pudotus ilman sitä ympäri menoa perusaskelilla. Sitten se on siinä. Tää on tämmönen rytkyttely. Ihan hauskan näköinen, jos on vaikka paljon väkeä tanssia. علشانك ممكن اخبط او ازعق او اكسر علشانك اهد الدنيا حبيبي بس انت تقشر علشانك علشانك ممكن اعيش اسبوع ما باكلش ولا اشرب علشانك ممكن اسافر واتشحطط واتغرب علشانك حبك سفاح مجرم وماسك سلاح حبك منجل وتفاح حبك منجل وتفاح قلبي ما كانش متاح خزنه وملقاش مفتاح لكن لما لقى ارتاح حبك سفاح مجرم وماسك سلاح حبك منجل وتفاح حبك منجل وتفاح قلبي ما كانش متاح خزنه وملقاش مفتاح Itse unohdin tässä nyt sitten, että ei tule sitä perusaskelta siihen viimeiseen. En nyt rupea kuitenkaan videoimaan tätä uudestaan sen takia, että mennään uudestaan saman tien. علشانك ممكن اخيبط او ازعق او اكسر علشانك اهد الدنيا حبيبي بس انت تقشر علشانك علشانك ممكن اعيش اسبوع ما باكلش ولا اشرب علشانك ممكن اسافر واتشحطط واتغرب علشانك حبك سفاح مجرم وماسك سلاح حبك منجل وتفاح حبك منجل وتفاح قلبي ما كانش متاح خزنه وملقاش مفتاح لكن لما لقى ارتاح حبك سفاح مجرم وماسك سلاح حبك منجل وتفاح حبك منجل وتفاح قلبي ما كانش متاح خزنه وملقاش مفتاح لكن لما لقى ارتاح Ja sit vaan fiu ja näin. Tämmönen lämmittely, tai sitten pidetään lämmittelytanssia. Noin. Pitäisikö se vielä kerran mennä? Sä voit sitten kelailla sitä kyllä tässä. علشانك ممكن اخبط او ازعق او اكسر علشانك اهد الدنيا حبيبي بس انت تقشر علشانك علشانك ممكن اعيش اسبوع ما باكلش ولا اشرب علشانك ممكن اسافر واتشحطط واتغرب علشانك حبك سفاح مجرم وماسك سلاح حبك منجل وتفاح حبك منجل وتفاح قلبي ما كانش متاح خزنه وملقاش مفتاح لكن لما لقى ارتاح
ei ole mennyt vielä paljon mitään. Eli sitten me voitaisiin siellä jatkaa tähän systeemiin napapotkuja. Eli napa sisään ja ulos ja sisään vedolla häntää alaspäin ja sitten päästä rennoksi eteen. Ajattelin, että kun sä tiivistäisit navan ja hännän väliä, niin menee kasaan. Ja napakkaa potku eteenpäin. Eli ota näissä nyt alkuun tai tässä vaiheessa tätä, niin ota myöskin mukaan se selkä. Että voidaan sitten tehdä myöhemmin ilman selkää, pidetään tämmöisenä isompana nyt se, että kunnolla sieltä pumppailet. Ja pidä aksentti niin päin, että sulla napa ulos, ulos, ulos. Ja taas tuosta meille musiikkia. Niin vedät napaa sisään. 1, 2, 3, 4. Ja sitten eteen niin jätä se jalka siihen valmiiksi. Eteen 2, 3, 4. Taa 2, 3, 4. Ja eteen 2, 3, 4. Ja mene sillä jalalla aloita, mikä on sulle helpompi. Tää on lähinnä niinku sen selän ja vatsan yhteistoimi. Ja lähtee eteenpäin. Lähtee. 1, 2, 3, 4. Taakse. 1, 2. Veto. Eteen. Taakse. Eteen. Käytä vatsalihoksia, käytä häntä
sitten vaikka sitä tanssikohtaa enemmän, jos haluat. Vie lantio pitkälle, siivudet kylkeä sieltä auki. Jättää hetkeksi aikaa. Joustele sinne. Pyöräältä